Suomen kielessä on neljä aikamuotoa, neljä aikaa. Ja tässä on nyt aika suora. Täällä oikeassa reunassa on tulevaisuus ja täällä vasemmassa reunassa on historia. Ja kun katsomme näitä aikoja tässä aikasuoralla, niin huomaamme, että tämä nyt aika, sillä voidaan myös ilmaista tulevaisuutta. Eli esimerkiksi nyt minä asun Kemissä. Ensi viikolla minä muutan Tornioon. Samannäköinen muoto. Tällä nyt ajalla voidaan kertoa, minkälaisia faktoja on esimerkiksi Sauli Niinistö on Suomen presidentti, tai minä istun nyt tässä minun pöydän äärellä. Täällä presence-ajasta menee vihreä viiva tuonne perfektiin, ja olen piirtänyt tänne myös sydämen kuvan siksi, että nämä työskentelevät tosi usein yhdessä. Voin sanoa esimerkiksi, että minä olen asunut Lahdessa 20 vuotta ja minä asun Lahdessa edelleen. Tämä perfekti antaa informaatiota myös nykyajasta, mutta tavallisesti siihen sisältyy myös historia. Olen asunut Suomessa 6 vuotta. Se on prosessi. Täällä on apusanoja, esimerkiksi joskus, aina, koskaan, jo, ei, vielä, monta kertaa. Nämä kaikki sanat kertovat siitä, että siellä ei ole tarkkaa aikaa, on jonkunlainen prosessi ehkä, tai joku muu syy, että se ajankohta ei ole ihan yksinkertainen, ei ole ihan selvä. Esimerkiksi minä olen aina rakastanut suklaata. Siinä on se aina kertoo, että se on prosessi. Tai minä olen monta kertaa ajatellut sinua. Tai minä en koskaan ole käynyt Kiinassa. Nämä usein ovat samassa tekstissä myös. No sitten tämä imperfekti aika, sitä sä voit käyttää sellaisessa paikassa, jossa se tekeminen, se mitä sä teet, on ihan kokonaan loppu. Esimerkiksi eilen kävin kaupassa. Nyt en enää ole kaupassa. Tai 22.11. vuonna 2000. Minä kävin Lontoossa. Se on kokonaan loppu. Silloin sopii tämä imperfekti. Se voi olla 3 sekuntia sitten ja työ on loppu, tai dinosaurusten aikaan, mutta se työ on loppu. Esimerkiksi äsken minä kävin jääkaapilla, mutta nyt en enää ole siellä. Se loppui. Tai miljardeja vuosia sitten maapallolla asui dinosauruksia. Voi olla, että en muista oikein, kuinka paljon aikaa sitten. Mutta täällä on myös imperfekti ja pluskvamperfekti. Ne työskentelevät usein yhdessä, ja tämä pluskvamperfekti aika on vain imperfektin apulainen. Normaalisti sinä et sitä tarvitse. Mutta jos samassa lauseessa on 2 historian aikaa. Ja nämä 2 historian aikaa ovat kokonaan loppu. Ja sinä haluat vielä antaa informaatiota, että oli tekeminen numero 1 ja tekeminen numero 2. Sitten sinä voit ottaa tämän apulaisen pluskvamperfektin mukaan. Esimerkiksi minä olin asunut Turkissa numero 1 ennen kuin numero 2 tulin
Suomeen. Se on siellä saman lauseen sisällä. Sama on tässä näkyvillä. Jos käytät presens-aikaa, nyt-aikaa, sinä puhut tekemisestä nyt tai tulevaisuudessa. Myös faktat, faktainformaatio, silloin sinä normaalisti käytät presenssiä. Sauli Niinistö on Suomen presidentti. Minä asun Rovaniemellä. Jana on nyt Tšekeissä. Titikan opiskelee suomea nyt. Tai tulevaisuus. Minä menen kurssin jälkeen kauppaan myöhemmin. Imperfektiä sinä käytät siis, jos se tekeminen on loppu ja se tapahtui historiassa. Tapasin Pekan ja kerroin hänelle, että en voi tulla illalla palaveriin kokoukseen. Oi voi, söin aivan liian paljon. Ruoka oli tosi hyvää. Minä laitoin Marjalle sähköpostin ja sovin, että me tapaamme huomenna. Laittaminen, sopiminen, syöminen, tapaaminen, kaikki nämä ovat historiaa ja loppu. Tavallisesti imperfektilauseessa on joku aikasana. Esimerkiksi eilen, toissapäivänä, viime maanantaina, viime kuussa, vuonna 1970, kun olin lapsi, äsken, minuutti sitten. Esimerkiksi, kun olin lapsi, leikin usein ulkona naapurin poikien kanssa. Kävimme viime jouluna siskoni perheen luona Porissa. Missä Satu on? Hän oli vielä hetki sitten täällä. Leena tuli tänne töihin 10 vuotta sitten. Tai negatiivinen. Nuorena en tiennyt, että minusta tulisi opettaja. Perfektiä me voimme käyttää, kun joku tapahtuma alkoi historiassa ja se jatkuu vielä. Olen asunut Rovaniemellä 8 vuotta ja se jatkuu. Siellä on joku apusana jo, kuinka kauan, koskaan, vielä, ei enää, aina, esimerkiksi. Kuinka kauan sinä olet opiskellut suomen kieltä? Prosessi. Me kaikki olemme opiskelleet suomen kieltä jo kauan. Prosessi. Oletko sinä koskaan käynyt Roomassa? Koskaan. Ei ole tarkkaa aikaa. Ja samoin ei ole tarkkaa aikaa tässä, jos minä en kerro milloin, eli tavallisesti yleensä. Olen matkustanut paljon. Olen käynyt monissa eri maissa. Ja vielä yksi paikka, missä tosi usein käytämme perfektiä, on jos me näemme tuloksen, joku resultaatti. Esimerkiksi yöllä sataa ja sitten minä menen ulos ja minä katson, että ahaa, vettä on siellä ulkona maassa. Minä katson, että yöllä on satanut vettä. Minä tulen sisälle ja on savua minun huoneessa. Minä kysyn, kuka historiassa on polttanut tupakkaa minun huoneessani, koska resultaatti, tulos on täällä. Tai mä menen ja katson pihalle, ei ole autoa. Joku on varastanut minun auton. Joku on ottanut sen historiassa pois ja nyt on tyhjä paikka. Olen taidegalleriassa ja katson taulua. Taulu harakka on siinä ja mä katson, kysyn, kuka on maalannut tämän taulun.
taulu on se resultaatti. Tämä on tosi tyypillinen paikka, missä me käytämme perfektiä. Ja sitten meillä on vielä tämä imperfektin apulainen pluskvamperfekti siellä. On kaksi historian aikaa ja nämä kaksi historian aikaa on kokonaan loppu. Ja mä haluan antaa informaatiota siitä, että esimerkiksi ensin syön ja sitten teen. Sitten kun olin syönyt iltapalaa, sitten minä tein kotitehtävät. Ja nyt kaikki on loppu. En syö enää, en tee enää kotitehtäviä. Kaikki on valmista. Minä olin ollut töissä puoli vuotta ennen kuin sain vakituisen työsuhteen. Ensin puoli vuotta töissä, sitten sain työpaikan. Minä menin lasten kanssa ulos, kun olin herättänyt heidät päiväunilta. Tämä pluskvamperfekti on tapahtuma numero yksi. Ensin herätin ja sitten menin heidän kanssa ulos. Ja kun ensin olin suorittanut ammattikoulun, sitten pääsin töihin. Tosi usein tätä voi käyttää, kun sinä referoit toisen puhetta. Esimerkiksi vaikka Eeva kertoo Justisille, että minä kävin eilen elokuvissa. Sitten Eeva puhuu ryhmälle. Justis kertoi minulle, että hän oli käynyt eilen elokuvissa. Siinä on tämä referointi, oli käynyt ja sitten Justis kertoi. Se oli myös kertominen ja käyminen ovat historiassa kaksi erilaista aikaa. Naapuri kertoo Päiville, ostimme uuden talon. Päivi puhuu meille. Naapuri kertoi, että he olivat ostaneet uuden talon. Ja dialogissa voi olla myös näin, että mitä Liisalle kuuluu. No ihan hyvää. Liisa kertoi, että hän oli ostanut uuden polkupyörän ja nyt pyöräilee sillä joka päivä töihin. Nyt voit näillä aikamuodoilla antaa informaatiota siitä, milloin asiat tapahtuivat.